Hyvää päivää jokaiselle siellä ruudun äärellä. Tänään on Trevorin päivä. Tänään on tavoitteemme siis... Meidän tavoitteemme on tuunata auto. Täällähän on näitä tuunaamoja aika paljon. Kun joku löytyisi. Ihan sama. Tuunataan se semmoiseen kuntoon, että päästäisiin sitä tuonne vuoren päälle. Ja katsotaan mille rinteille mennään, mutta se on tavoite. Ja auto on tässä. Kadulta löytyy tämmönen. Ihan Porschen näköinen. Eiköhän tämmöstä voi käyttää. Lähdetään testaan tämmöstä. Miten tämmösen sais kuntoon. Peri laulaa. Mennään sitten tekemään tästä aivan uudenlainen auto. Tämä on Phoenixin Imperista Muscle. Siinä lukeekin se, että voitte helata ja katsoa uudestaan. Tämä on 400 tämä auton huolto. Armoreita meidän pitää laittaa 5000. Jarrut. Rasejarrut. Dumperi. Se on ehkä maastus on ihan hyvä, jos siinä on mitään. Level 4 moottori. Siinä vähän ennakkoilmavaa. Muuta tuommoiset. Jäähdytin pitää olla, ettei sit tulee konepelti. Tuommoinen oikein kunnon rese. Poliisitorvi. Valot siniset. Sitten pleitti on tää väri tälle. Toi valkoinen punainen erottuu tosi hyvin. Katto. Laittaisiko avokato? Se on tolle ihan hyvä. Skirtti. Tommoset laitetaan. Spoileri. Tommonen. Suppression. Maksimijouset. Raha on niin huomattava, että menee. Race transmission. Turbo. Renkaat. Rengastyyppi on offroad. Otetaan vaikka tommoset. Näillä pitäisi kulkea tyylissä. Sitten otetaan ihan mustat. Windows. Harmaa lasi. Ja se olikin sitten siinä. Ja mun on pakko sanoa yksi juttu ennen kuin mä teen tätä, koska mun pitää varmaan käydä tallentaa tää autotallissa, koska tähän menee paljon rahaa, niin mä en sen takia halua, että jos se toivottavasti se olisi sillä autotallissa, jos tää nyt räjähtää esim, niin toivottavasti se olisi sillä autotallissa sitten uudestaan, kun ettei tää ihan aukkaan tää auton mene, mutta mä skippaan ne kohdat siitä. No niin, tästä ne alkaa vituttavat 6,2 mailia vuorille. Varsinkin kun tää matka on niin tylsää. Tekää et varmaan halus kattoo sitä, kun se on ihan helvetin tylsää. Tää matka tänne, en mä sitä sitten niinku ala teille näyttämään. En sitten mitenkään toivota autoa kukaan saatana monen ukko, joka vähän niinku esittää ralliteiden kofiksia, niin tulee eteen ja runttaa tän hienon auton lyttyyn. Nimittäin mä ajan niin varovasti varmaan päälle, että yritetään, mutta tästä varmaan olisi joku 10 minuuttia pätkä, jos mä videottaisin sen, kun mä ajan tänne. Ei siinä mitään järkeä, kun se koko homma ei liity tähän videon niin kuin aiheeseen, mikä on se, että me testataan, että kulkeeko tämmönen auto. Tää on parhaiten kehitetty auto, miten tämmöisen auton pystyy kehittämään, niin tää helvettiä. Niin parhaiten kehitetty auto, mikä tämmöisen pystyy kehittämään, niin testataan, että meneekö tää niitä rinteitä, kun tossa odotettavissa aika jyrkkiä ja vaikeita rinteitä. Niin, jyrkkiä ja vaikeita rinteitä. Kuka niistä sanoisi? No niin. Nämä viralliset matkat ovat nyt alkaneet. Jos 100% armoni autossa on, niin se ei paljon ota vahinkoa, kuten on huomattu. Matka vuorelle alkakoon. Ja nyt kohta kurkataan taakse, jos haluatte nähdä, kuinka korkealla me olemme. Tämä on normaalisesti moporeittiä, mutta kyllä tämmönen autokin tämän kulkee. Siellä. Katsokaa, jos on vielä nämä vituttavat 0,8 mailia. Jumalauta, et hyydy. Kato, takaveto. Takaveto jaksaa jynttää ylös.
Muistan teitä nyt jo, että muistakaa tilata kanava, nimittäin jouluna tulee semmonen todella hieno jouluspesiaali. Tai yhden vuoden supauspesiaali. Mä aloitin jouluna tämän supauksen. Siis tubettamisen, ei supaus. Supaus on teidän asianne, mutta mitäs helvettiä, mutta niin. Suparkaan, niin sinun tulee semmonen jouluspesiaali kaikista peleistä. Siellä on Sly Cooper Thieves in Time ja GTA IV, GTA V, Battlefield 4, GTA San Andreas ja kaikista koosteita vähän niinkun vielä peliä siitä. Se on vähän niinkun 30 tai supi, jos 30 tulisi. Mutta se on erikseen ollut se yhden vuoden spesiaali jouluna sitten. Joten tilatkaapas, niin pääsette näkemään senkin ihan liveenä. Että siihen laitetaan vähän enemmänkin matskua peliin, jos saamme, mutta ainakin näette koosteita kaikista peleistä, mitä olette pelanneet. Voitte sen alkaa suhtautua siihen, että minkälaisia pelejä varmasti tulen pelaamaankin. Mutta kiitos. En kerro enempää siitä sen jälkeen, kun olemme huipun päällä. Varmasti muistaa, kun olen pelannut GTA V:tä, että tämä on se Mountain City niin pitkä suora, mitä pelasin mun GTA V-pelailussakin. Tuo on aivan samaa. Ja tuolla se mökki häämöttääkin. Mutta ovat nämä autolle haaste. Kyllä nämä mopollakin on helppoa, mutta älkää kuinka tehokas auto, niin kyllä se on niin kuin haastavaa. Jahas, taidankin olla perillä. Mutta tuonne minä missään semmoisella myös, jos on piini ja danger aluetta. Eli vaara-aluetta, mitä tässä vähän oikaisen, niin pääsee ylemmäs. No niin, mission complete. Jos te mietitte, että suoritetaan tehtävää, niin tehkää suorittaa vuoden päällä alueen. Nyt näyttää, että on niin hieno tuo yö täällä, kun kuutamo paistaa ja pilvet liikkuella näin korkealla. Suosittelen tätä ehdottomasti. Niin hieno maisema vaikuttaa. Noin. Sillä käytetään tällä tästä. Täytyy kiittää teitä täyttyneestä vuodesta. Muistakaa tuota ahkeraan ja tykätä videosta ja ei kannata disliketä, koska en ole tehnyt mitään pahaa teille. Mutta nuhaa vähän nyt on, mutta sanoisinko, että se on tällä kertaa täältä autohaasteesta ja kuutamoisista öistä Mountain South Sunwinein Mountchilianin päältä. Hei hei! Pitäkääpä hauskat joulut ja hyvät päivät, mutta muistuttelen tästä joulunvietosta myös sitten jouluspesiaali supausjaksossa, mutta tällä kertaa toivotan